Boomer-kaverisi pelaamassa Minecraftia. Jumala, kekka mikä toi on? Tuo ampiainen. Se muuttui punaiseksi sen silmät. Miks sä löit sitä ampiaista? En mä nyt, mä luulin, että sä delaa. Se sahtaa mun apua. No ei kiinnosta. Hei! Mä kuolen! Kesti joku 30 sekuntia, Roni ottaa yksi ykköstä, eli joku ampiaisen kaa. Toi siitä!